ennakkoon kuuma erä 300 metrin aitajuoksussa. Siellä Alexandra Riilanen, Lappeenrannan urheilumiehet, tämä Jaakko Kärkilä teille kaikkein parasta vauhtia liikkeelle, mutta itse asiassa aika hyvin tulevat siinä myös muut rinnalla. No, joka tapauksessa Alexandra Riilanen, Lappeenrannan urheilumiehet, siellä selkeässä kärkiasemassa. Ja sitten siinä rinnalla vielä Miesten kisavetäjä Hyvä Erika! Hyvä Erika! Ja mennään! Kisa osallistuu ja tämä voittokamppailuun itse asiassa tulee tässä kakkoseksi venyttää itsensä.